Antti Penonen, U20 päävalmentaja, onnittelut voitosta. Venäjä kaatui hienon esityksen jälkeen 3-0. Tunnelmat pelistä. Joo, kiitos. Hyvät tunnelmat. Ja, pelaajat teki hienon työ eilisen jälkeen ja tänään selkeästi niin kuin pystyttiin vastaamaan ennen kaikkea tuollaiseen kamppailupeliin ja semmoiseen niin kuin vahvemmin mitä eilen. Hyvä tasapainon esitys, 5-5 peli hyvää ja sitten ylivoimamaaleja ja alivoima toimi myös, niin siihen vielä hyvä maalivahtipeli. Niin, tyytyväisiä voidaan olla. Tuossa mainitsitkin maalivahtipeli, oliko muita jotain nostoja, yksittäisiä pelaajia, ketä tänään miellytti ennen kaikkea päävalmentajan silmään? No varmaan kokonaisuudessaan niin kuitenkin tuo pelaaja, se työmäärä ja se intensiteetti ja se halu kamppailla, niin se oli kovaa luokkaa ja niin kuin ennen kaikkea siitä eilisestä se nosto tuohon noin, niin se on hyvä. Venäjä voittaa, kova Venäjä, kansainvälinen peli voittaa sen 3-0, niin sitä ei niin kuin voiteta yksittäisten pelaajien asioista, vaan koko joukkue oli valmis tänään. Varmasti kyllä niin kuin Kapasen kentällinen, Mäenpää, Kapanen, Kemel erinomaisen hyviä ja Kemel 0-4 mukana oli hyvä ja myös Nymanin noita 0-4, niin ne molemmat on kyllä ollut myös täällä vahvoja. Huomenna Ruotsi, turnauksen vikapeli. Mitä se väitä sinne? No varmaan tästä taas vähän toisen tyyppinen peli tulee Ruotsi vastaan, niin vähän erilainen vastustaja, mutta koetaan tätä omaa juttua niin saada kehitettyä ja katsotaan mitä huomenna saadaan aikaiseksi. Kiitos Antti. Kiitos.